Johanneksen evankeliumissa 17. luvussa. Jeesus rukoilee niin sanotun ylipapillisen rukouksen. Nämä ovat tärkeitä sanoja, koska nämä ovat viimeisiä sanoja, mitä meidän Herramme on puhunut täällä maan päällä ollessansa, jotka ovat kirjattu tänne elämän sanana, tähän Jumalan sanana, tähän kirjaan, Raamattuun. Luen tuosta 17. luvusta 9. jakeesta eteenpäin Jeesuksen nimessä. Minä rukoilen heidän edestänsä, en minä maailman edestä rukoile, vaan niiden edestä, jotka sinä olet minulle antanut, koska he ovat sinun, ja kaikki minun omani ovat sinun, ja sinun omasi ovat minun, ja minä olen kirkastettu heissä. Ja minä en enää ole maailmassa, mutta he ovat maailmassa, ja minä tulen sinun tykösi, pyhä Isä, varjele heidät nimessäsi, jonka sinä olet minulle antanut, että he olisivat yhtä niin kuin mekin. Kun minä olin heidän kanssansa, varjelin minä heidät sinun nimessäsi, jonka sinä olet minulle antanut, ja suojelin heitä, eikä heistä joutunut kadotetuksi yksikään muu kuin se kadotuksen lapsi, että kirjoitus kävisi toteen. Mutta nyt minä tulen sinun tykösi ja puhun tätä maailmassa, että heillä olisi minun iloni täydellisenä heissä itsessään. Minä olen antanut heille sinun sanasi, ja maailma vihaa heitä, koska he eivät ole maailmasta, niin kuin en minäkään maailmasta ole. En minä rukoile, että ottaisit heidät pois maailmasta, vaan että sinä varjelisit heidät pahasta. He eivät ole maailmasta, niin kuin en minäkään maailmasta ole. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Niin kuin sinä olet lähettänyt minut maailmaan, niin olen minäkin lähettänyt heidät maailmaan. Ja minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että myös he olisivat pyhitetyt totuudessa, mutta en minä rukoile ainoastaan näiden edestä, vaan myös niiden edestä, jotka heidän sanansa kautta uskovat minuun, että he kaikki olisivat yhtä, niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa, että hekin meissä olisivat, niin että maailma uskoisi, että sinä olet minut lähettänyt. Ja sen kirkkauden, jonka sinä minulle annoit, minä olen antanut heille, että he olisivat yhtä, niin kuin me olemme yhtä. Minä heissä ja sinä minussa, että he olisivat täydellisesti yhtä, niin että maailma ymmärtäisi, että sinä olet minut lähettänyt ja rakastanut heitä, niin kuin sinä olet minua rakastanut. Isä, minä tahdon, että missä minä olen, siellä nekin, jotka sinä olet minulle antanut, olisivat minun kanssani, että he näkisivät minun kirkkauteni, jonka sinä olet minulle antanut, koska olet rakastanut minua jo ennen maailman perustamista. Vanhurskas Isä, maailma ei ole sinua tuntenut, mutta minä tunnen sinut, ja nämä ovat tulleet tuntemaan, että sinä olet minut lähettänyt. Ja minä olen tehnyt sinun nimesi heille tunnetuksi ja teen vastakin, että se rakkaus, jolla sinä olet minua rakastanut, olisi heissä ja minä olisin heissä. Tämä on valtava rukous, pyyntö, mitä Jeesus rukoili Isältä. Ja tässä toistuu niin voimallisesti pyyntö tämän yhteyden puolesta. Mutta myöskin siinä on hänen pyyntönsä varjeluksesta ja siitä rakkaudesta, jonka Jeesus sai kokea omaksensa Isän antamana hänen omaan elämäänsä. Ja siksi hän pyytääkin loppujakeessa, että se rakkaus, jolla sinä olet minua rakastanut, olisi heissä ja minä olisin heissä. Tänäkin päivänä Jeesus haluaa, että hänen rakkautensa, jota hän koki Isältä, hänen rakkautensa, jota hän sai koko vaelluksensa aikana kokea Isältä, olisi myöskin meissä. Me saisimme kokea sen rakkauden, juuri sen, mitä Isä antoi pojallensa,
eikä mitään vähempää, ei mitään semmoista rakkautta, joka olisi vain varjokuva isän rakkaudesta, vaan joka olisi täydellinen isän rakkaus. Ajattele, että Jeesus rukoilee tällaisen rukouksen. Jeesus pyytää, että isän täydellinen rakkaus asuisi myös meissä, ja että hän itse saisi asua meissä. Ja tästähän on kysymys, kun Jeesus vaelsi tämän ajan täällä maan päällä. Hän halusi osoittaa, mitä isän rakkaus teki hänen kauttansa. Ei se, että hän vaeltaessansa julisti Jumalan valtakuntaa ja paransi sairaita, herätti kuolleita, puhdisti spitaalisia, rampoja, sokeita, kuuroja. Ei se ollut se työ, mitä hän teki, vain sen tähden, että se olisi niitä tekoja, vaan se, mitä hän teki, oli suoranaista vaikutusta siitä rakkaudesta, minkä isä oli vuodattanut hänen sydämeensä. Ja ajattele, että kaikki tämä työ, mikä tapahtui, oli vaikutus. Mikään muu ei ollut vaikutuksena siinä kuin rakkaus. Ja minulla ainakin on niin vaikeaa ollut ymmärtää ja on edelleenkin. Minkälainen on isän rakkaus? Että tuo rakkaus, mitä isä osoitti poikansa kohtaan, voisi vaikuttaa niin samalla tavalla minussa. Kaiken sen tekemisen, kaiken sen tahtomisen, että ne teot, joita minä saan tehdä, olisivat ikään kuin vain ja ainoastaan rakkauden väline. Se välikappale, joka ilmentää Jeesuksen rakkautta, ilmentää isän rakkautta Jeesukseen kautta minuun ja minun kautta näihin ihmisiin. Ja sitä kautta tulee valtavia hedelmiä. Jospa me voisimme olla kanavana Jumalan käytössä, että hän voisi vuodattaa täydellisen rakkautensa meidän astioihimme. Rakkaus ei tee lähimmäiselle mitään pahaa. Rakkaus ei etsi omaansa. Se ei katkeroidu. Rakkaudesta puhutaan niin valtavasti Jumalan sanassa. Mutta meille se on niin käsittämätön asia, mitä tämä rakkaus voisi saada aikaan tässä maailmassa, jos se pääsisi valloilleen. Se loisi yhteyden. Tässä rukoillaan yhteyttä, ja se yhteys tulee ainoastaan sen rakkauden kautta. Sitä yhteyttä ei muodosteta millään tavalla. Seurakunta tulisi olla yksimielisesti koossa. Seurakunta tulisi olla rukouksessa ja rukoilla yhdellä sydämellä, yhdellä sielulla yksimielisesti. Mikään kirkkolaitos tai uskontunnustuskunta tai organisaatio, mikään ihmisen järjestelmä ei voi luoda, rakkaat ystävät, sellaista. Mikään ohjelmanumero, mikään ihmisen käden kautta tuotettu lopputulema ei voi luoda sellaista ympäristöä, jossa me voisimme kokea yhteyttä, jos ei siellä ole isän rakkaus mukana. Tällaisesta lähtökohdasta Jumalan sana opastaa meitä selkeästi, kuinka seurakunta toimii. Apostolin tekojen ensimmäisissä luvuissa me näemme ihan sieltä, kun opetuslapset olivat olleet osallisena kokemassa isän rakkautta Jeesuksen kautta. He näkivät, mitä Jeesus teki vaeltaessansa. He saivat kokea läheltä tuon rakkauden läsnäolon ilmapiiri, niin kuin nykyään sanotaan. Ilmapiiri, niin kuin nykyään sitä kutsutaan. Rakkauden läsnäolo täytti nämä opetuslapset ja he näkivät, kuinka heidän mestarinsa vei isän tahdon loppuun asti, kun hän meni ristille.
kun Jeesus meni ristille ja huusi, se on täytetty. Koko maailman kaikkeus vapisi sillä hetkellä. Kaikki riivaajat ja demonit ja koko helvetti tärisi silloin, kun Jeesus huusi ristiltä, tietäen, että hän oli kaiken täyttänyt, mitä isä oli hänelle laskenut. Isä oli hänelle laskenut valtavan tehtävän, mutta ei Jeesus pystynyt sitä tekemään ilman isän rakkautta. Joka hetki, kun hän näki kärsivän ihmisen, joka hetki, kun hän näki sairaan ihmisen, joka hetki, kun hän näki eksyneet laumat, jotka olivat ilman paimenta, jotka olivat hajotettu joka puolelle, hän teki työnsä vain sen tähden, että hän rakasti isän rakkaudella. Opetuslapset, kun lähtivät liikenteeseen, josta kerrotaan apostolien tekojen ensimmäisissä luvuissa, niin sieltä me näemme, mitä tapahtui, kun he tätä rakkautta täynnä julistivat Pietari ensimmäisenä. On helluntaipäivän jälkeen toisessa luvussa, kun Pyhä Henki oli vuodatettu. Pyhä Hengen kautta tuli rakkaus ihmisten sydämiin. Pyhä Hengen kautta vuodatettiin rakkaus. Isän rakkaus vuodatettiin Pyhän Hengen kautta uskovan sydämeen. Sinun ja minun sydämeen on vuodatettu sama rakkaus Pyhän Hengen kautta, kun me olemme uudesti syntyneet. Se sama rakkaus valtasi sinun ja minun sydämen sinä päivänä, kun me saimme uudesti syntyä. Me saimme kokea valtavan peson, valtavan puhdistuksen kaikesta saastasta ja kaikista synneistä. Oli se sitten mitenkä tahansa paha ollut sinun menneisyytesi. Oli sinä sitten ollut vaikka varas tai tappaja tai huorintekijä, alkoholisti tai minkälainen tahansa rivopuheinen ihminen, pahoinpitelijä, väkivallan tekijä, mikä tahansa sinä olit ollut tai siivosyntinen, joka omilla teollasi yritit ansaita Jumalan vanhurskautta. Kaikki annettiin sinulle sillä hetkellä anteeksi. Kaikki pestiin puhtaaksi sinä saman hetken silmän räpäyksessä, kun Jumalan henki tuli sinun sydämeesi ja pesi sinun saastaisen sydämesi puhtaaksi, antaen kaiken anteeksi, puhdistaen kaikesta ja luoden sinusta uuden luomuksen Kristuksessa. Sillä hetkellä Jeesus Kristus tuli asumaan sinun sisimpääsi. Hän, kuningasten kuningas, Jumalan poika, joka vaelsi maan päällä ihmisen lihassa, tuli asumaan sinun sisimpääsi. Ja hän asuu toivon mukaan vielä tänäkin päivänä sinussa, henkensä kautta. Ja tämmöiset ihmiset, jotka olivat täynnä tätä rakkautta, julistivat elävää sanaa kansan keskellä, jotka elivät pimeydessä, niin kuin tänäkin päivänä kansa elää pimeydessä. Ja he haluavat kuulla evankeliumin ilosanoman muodossa ja toisessa. He haluavat nähdä, että on olemassa toivo, on olemassa joku suurempi asia kuin mitä tämä maailma tarjoaa. Joku, johonka voi luottaa, johonka voi tarrata kiinni, kun elämä ympäriltä katoaa. Kun murheet täyttävät sydämen, kun perhe hajoaa, kun työt lähtevät, kun tulee vaikeuksia elämässä millä tavalla tahansa. Että on olemassa joku, johonka voi tarttua. Ja hän ei koskaan hylkää, hän ei koskaan jätä, vaan hän aina on läsnä. Tällaisessa rakkaudessa julistettu evankeliumi sai valtavan suosion. Ihmisiä tuli kansoittain kuulemaan tätä evankeliumin sanaa. Toinen luku 41 jae sanoi, jotka nyt ottivat hänen sanansa vastaan, ne kastettiin ja niin heitä lisääntyi sinä päivänä noin 3000 sielua.
Apostolin tekojen toinen luku 41 jae näyttää tulokset, kun Jumalan voima, rakkauden voima, tulee ilmi yhden julistajan kautta, Pietarin kautta. Tuo rakkaus mullistaa ihmisten sydämet siinä hetkessä, ja he kääntyvät Jumalan puoleen. 3000 sielua sai pelastua sillä hetkellä. 3000 sielua sai kuulla ilon sanoman ja ottaa sen vastaan. Sen jälkeen tapahtui, että he pysyivät apostolien opetuksessa ja keskinäisessä yhteydessä. He olivat täynnä rakkautta, jolloin he pysyivät keskinäisessä yhteydessä. Sanotaan ja leivän murtamisessa ja rukouksissa. Tämä oli heidän jokapäiväistä elämäänsä. Ja jokaiselle sielulle tuli pelko. Miksi? Koska he tiesivät, kuka Jumala on. He tunsivat sielussansa Jumalan pelon. He tiesivät, että tältä tieltä, minne he ovat armosta saaneet käydä, ei ole syytä lähteä pois. He tiesivät, että jos minä tältä tieltä takaisin menen synnin karkeloihin, jos minä menen takaisin Egyptiin, jos minä menen takaisin maailman himoihin, niin Jumalan viha tulee minun päälleni. Koska ne, jotka eivät ole kuuliaisia evankeliumille, Jumalan viha pysyy heidän päällänsä. He kokivat todellisen Jumalan voiman keskellänsä, rakkauden, mutta myöskin isältä tulevan pelon. Ja monta ihmettä ja tunnustekoa tapahtui apostolien kautta. Ja kaikki, jotka uskoivat, olivat yhdessä ja pitivät kaikkia yhteisenä. Ja he myivät maansa ja tavaransa ja jakelivat kaikille sen mukaan, kuin kukin tarvitsi. Tämä rakkaus, ajattele hetken, kun sinä tulit uskoon. Sinulla oli tämän kaltainen rakkaus. Täytyi olla. Sinulla täytyi olla, kun sinä tulit uudesti syntyneeksi, että sinä olit niin täynnä rakkautta, että sinä et pitänyt mitään omanasi. Sinulla tuli valtava rakkaus lähimmäiseen ja sinä halusit auttaa. Sinä halusit antaa omastasi. Et sinä pitänyt silloin kiinni siitä, mitä sinulla oli. Jos sinä uudesti synnyit ylhäältä, Jumalan rakkaus, kun vuodatettiin Pyhän Hengen kautta sinun sydämeesi, tämä on täytynyt olla jokaisen kokemus. Ja toivottavasti se kokemus on jatkunut pitkään ja olisi tänäkin päivänä totta. Koska silloin, kun tällainen rakkaus vuodatetaan, on automaattinen yhteys veljen ja sisarien kesken. Me olemme kaikki samassa ruumiissa. Ajattele, että Kristus kävelee tänäkin päivänä meidän keskuudessamme. Jeesus Kristus asuu sinussa ja minussa, ja me olemme hänen ruumiinsa jäseniä. Ja jos jalka sanoisi silmälle, tai korvalle, tai kädelle, että en minä sinua tarvitse. Jos jäsen sanoisi toiselle jäsenelle, joka on uudesti syntynyt samaan ruumiiseen, olemme yhdessä hengessä kastetut yhdeksi ruumiiksi, eli Pyhän Hengen kautta olemme saaneet kasteen ja olemme tulleet jäseniksi yhteen ruumiiseen. Jos joku nyt meistä sanoisi toiselle, en minä tarvitse sinua. En minä tarvitse sinua, kun sinun lahjasi ovat niin olemattomat. En minä tarvitse sinua, koska sinun ajatuksesi ovat toisenlaiset kuin minun ajatukseni. En minä tarvitse sinua, koska sinun oppikysymyksesi ovat toisenlaiset kuin minun ymmärrykseni. En minä tarvitse sinua, kun sinä olet helluntailainen ja minä olen luterilainen. En minä tarvitse sinua, kun sinä olet vapaakirkossa ja minä olen baptisti. En minä tarvitse sinua, kun minä olen jeesuslainen vain.
että tällaisia me olemme. Mutta kun Jumalan rakkaus tulee, yhteys tulee saman tien. Ja se sanotaan 46 jakeessa, he olivat alati joka päivä yksimielisesti pyhäkössä. Ja mursivat kodeissa leipää ja nauttivat ruokansa riemulla ja sydämen yksinkertaisuudella kiittäen Jumalaa ja ollen kaiken kansan suosiossa. Ja Herra lisäsi heidän yhteyteensä joka päivä niitä, jotka saivat pelastuksen. Tällaista tekee Jumala. He olivat alati joka päivä yksimielisesti pyhäkössä. Huomataan tässä, että he olivat joka päivä yhteydessä. Kodeissa mursivat leipää ja olivat rukouksissa, mutta heillä oli paikka, pyhäkkö, jonne he menivät. Silloin Jerusalemin temppeli oli vielä pystyssä. He menivät Jerusalemin temppeliin, pyhäkköön, joka päivä. He olivat ja elivät normaalia elämää, olivat joka päivä keskinäisessä yhteydessä, nauttivat ruokansa riemulla ja sydämen yksinkertaisuudella. Kiittivät siitä tietenkin, että on ruokaa. Ja kaikki pitivät kaikkia yhtenäisenä, oli varsinaiset kolhoosit ja sovhoosit pystyssä, hallelujaa. Koko katu oli täynnä uskovia ja kaikki tavara liikkui, kun tarvittiin, että nyt siellä tarvitaan apua. Ruohon leikkuu vaiva on nyt naapuri, tuolla on ruohonleikkuri, ei tainnut olla silloin semmosia. Aasi tuotiin, no niin, syö tästä pihasta nyt. Syö tällä pihalla nyt. Nyt naapuri tarvitsi ruohonleikkuria. Hallelujaa. Tämä yhteys muodostaa elämää, rakkaus sydämessä, yhteys, se muodosti elämää. Kristuksen ruumis eli ja toimi. Ja mitä se toi tullessansa? Se toi sen, että joka päivä Herra lisäsi heidän joukkoonsa sieluja, niitä, jotka saivat pelastuksen. Mitä Jumala opettaa meille tänä päivänä? Tästä me voimme oppia sellaisen asian, että kun Jumala aloittaa herätyksen, niin tämä herätys tapahtuu uskovien sydämen tilan kautta. Uskovien sydämen tila täytyy tulla täyteen Jumalan rakkautta. Keskinäinen yhteys syntyy sen kautta, että kaikki pidetään yhtenä. Ei ole mitään omaa sydämessä. Jos joku tarvitsee jotain, niin se löytyy. Toinen auttaa toista, jolla ei ole. Tuetaan niitä, jotka ovat heikompia jäseniä siinä yhteydessä. Autetaan niitä, jotka tarvitsevat apua. Ja ollaan jatkuvasti yhteydessä. Mutta ollaan myöskin jatkuvasti rukouksessa. Ollaan myöskin jatkuvasti opetuksen alaisuudessa. Kaikkia tällaista me voimme oppia tästä. Ja Herra lisäsi joka päivä. Kun se yhteys, se muodostaa ikään kuin pilven. Jumalan henki lepää tämän yhteyden yllä. Niin Jumalan henki vaikuttaa ympärillä asuviin ihmisiin. Jumalan henki tulee ja täyttää koko kaupungin. Niin kuin Jeesus rukoili isältä, että he olisivat yhtä, että maailma ymmärtäisi. Että maailma ymmärtäisi, että isä on hänet lähettänyt. Kun me viemme viestiä ihmisille evankeliumin sanomana, kaduilla, traktaattien muodossa tai lehtisten muodossa, tai millä tavalla tahansa puhuen heille, niin mitä tapahtuu heidän sydämissään ja ajatuksissansa? Vihollinen ottaa
aseet käyttöön ja sanoo, et sinä tahdo olla näiden yhteydessä, hehän ovat samanlaisia tai ellei pahempia kuin sinä olet. He riitelevät keskenänsä, he ovat erottautuneet yhteydestä. Toiset ovat tässä karsinassa ja toiset ovat tässä ja kolmannet siellä ja neljännet tuolla. Ja kaupungissa on ties kuinka monta kymmentä kuppikuntaa. Ja kyllä vain maailma tietää, mitä uskovat touhua. Kateutta, panettelua, mustasukkaisuutta, katkeruutta, anteeksi antamattomuutta, kaikkia sitä, mitä ihminen voi syntisessä lihassansa harjoittaa. Mitään ei tule tapahtumaan missään yhteydessä ennen kuin Jumalan kansa kääntyy ja tekee parannuksen. Ja pyytää kaikki anteeksi toinen toisiltansa. Ja antaa kaiken anteeksi toisillensa. Että maailma saisi nähdä, että on olemassa joukko, jossa toteen käy Jumalan rakkaus ja yhteys. Ja vihollinen yrittää tehdä kaikkensa estääksensä tämän rakkauden kautta tulevan yhteyden. Se on hajoittaja, diabolos, erilleen heittäjä, diabolos. Sillä ei ole mitään muuta kuin hajoittaa uskovien väliä. Ja me olemme nähneet sen tapahtuneeksi tässäkin yhteydessä niin monta kymmentä kertaa. Mutta jospa jonain päivänä löytyisi sellainen yhteys, jonka Jumala voisi laskea rakkautensa niin voimallisesti, että herätys voisi alkaa. Näin minä ymmärrän, että tämä yhteys on yksi asia, joka on ennen kaikkea tärkeä saavuttaa. Me emme voi tehdä sitä yhteyttä ilman Jumalaa. Vaikka sinä kuinka haluaisit olla kivassa seurassa, vaikka sinä kuinka tuntisit olevasi kotona, vaikka sinä kuinka haluaisit olla yhtä, se ei onnistu. Jos et sinä ja minä sydämestään avaudu ja anna Jumalan hengen tutkia kaiken ja osoittaa kaiken todeksi, mitä meidän sydämessä on. Meidän on niin helppo olla ulkokultaisia. Heidän on niin helppo esittää hetken aikaa uskovaa. Mutta heti kun meitä aletaan hiomaan, heti kun joku toinen sanoo sellaisen sanan, joka vähän tuntuu kipeältä, heti kun joku asia tulee niin, että se ei aivan ole niin kuin minä haluaisin, alkaa hiominen, alkaa työ. Ja tätä työtä Jumala tahtoisi tehdä meissä. Olisi halunnut tehdä meitä jo valmiimmaksi vuosia ja vuosia sitten. Avioliitossa on tämä yksi asia niin konkreettisesti näkyvä, että siinä meitä hiotaan. Ja valitettavan paljon me nähdään avioliitoissa juuri rikkinäisyyttä, hiomattomuutta, kun puolisot eivät pysty kohtaamaan asioita keskenään. Avioparit eivät pysty puhumaan keskenänsä oikeasti tunteitansa. Kaikkea sitä pahaa, mitä on tapahtunut ennen uskoon tuloa, jos molemmat ovat uskossa. Tai jos toinen osapuoli ei ole uskossa, erityisesti myös silloin. Avioliitto on pienoiskoossa oleva seurakunta. Siellä uskovan yksilön. Jos siellä ei ole kuin yksi uskova siinä perheessä, hänelle on asetettu valtava vastuu, valtava kunniatehtävä kirkastaa Kristusta, seurakuntaa, hänen ruumistansa avioliitossa perheen keskellä. Siinä minä neuvon jokaista miestä ja jokaista vaimoa,
ojentautumaan Jumalan sanan mukaisesti. Kaikessa turvaamaan ainoastaan Herran sanaan. Jos Herran sana sanoo jotain, niin ota se niin kuin se on kirjoitettu. Äläkä ala väittelemään Jumalan sanan kanssa, vaikka se saattaisi tuntua sinulta käsittämättömältä tänä aikana. Jos Jumalan sana sanoo jotain, se on niin ja aamen, ja Jumala siunaa sanansa ja sen kautta tapahtuvan toiminnan niin perheessä, niin avioliitossa kuin seurakunnassa. Mitään muuta hän ei tule siunaamaan. Mikään muu ei tule toimimaan. Tämä on iankaikkinen sana, ja silloin meidän tulee olla alamaisia Jumalan sanalle. Avioliitossa, perheessä, seurakunnassa. Se on tärkein ohje. Tänä iltana yksi tärkeimmistä ohjeista. Lue Jumalan sanaa. Katso, mitä hän puhuu sinulle puolisona. Oletko vaimo tai mies? Mitä hän puhuu sinulle perheen isänä tai äitinä? Mitä hän puhuu sinulle perheyhteydestä? Näin Jumala opettaa meitä selkeästi sanassansa kaikesta. Tämä yhteys tuo rakkauden, tai rakkaus tuo yhteyden, ja tuo yhteys ei ole kuitenkaan se päätarkoitus. Se ei saa jäädä vain sille tasolle. Monta kertaa uskovien yhteys kyllä muodostuu. Monta kertaa voidaan kokea jonkun asteista herätystä, Jumalan rakkautta, anteeksi antamusta. Ja minä sanon näin, että minä olen nähnyt sitä tässäkin yhteydessä, että kuinka paljon täällä on tehty parannusta. Kuinka paljon täällä on tapahtunut sitä anteeksi antamista ruumiin jäsenten kesken. Minä olen ollut siitä valtavan iloinen. Me olemme täällä monessa rukousillassa ja myöskin tällaisissa maanantai-kokouksissa saaneet nähdä, kuinka ihmiset ovat tulleet synnin tunnossa, uskovat veljet ja sisaret, tunnustamaan syntinsä ja pyytämään toinen toisiltansa anteeksi. Ja tässä yhteydessä eläen, kun olemme täällä useita päiviä usein yhteydessä, olemme saaneet myöskin käydä näitä asioita lävitse. Se on suurta armoa. Jumala tekee työtänsä, mutta se ei ole se päätarkoitus, että me tulisimme sitten siinä yhteydessä aina uudestaan ja uudestaan vain rakentumaan. Että me tulisimme vain kokoon sen tähden, että meillä on niin mukava olla. Me näemme Raamatun ilmoituksesta apostolin tekojen lukujen kautta, kun me luemme sitä kirjoitusta eteenpäin, myöskin selkeän mallin siitä, minkä Jeesuskin jo asetti maan päällä vaeltaessaan. Että rakkauden kautta, kun vaikuttaa pyhä henki sydämiin, tuon isän rakkauden, niin siellä tapahtuu, että alkaa toimintaa. Siellä alkaa tapahtua muutoksia. Apostolin tekojen 6. luvussa me näemme, että kun seurakunta oli kasvanut, kun Herra oli lisännyt tämän yhteyden kautta, tuon rakkauden kautta ihmisiä yhteyteensä, niin me näemme siellä 6. luvussa, mitä oli tapahtunut sitä ennen. Mitä oli tapahtunut ennen kuin tässä 6. luvussa mainitaan näin, että niinä päivinä, kun opetuslasten luku lisääntyi, syntyi hellenisteissä nurinaa heprealaisia vastaan siitä, että heidän leskiänsä syrjäytettiin joka päiväisessä avunannossa. Tässä löytyy selitys sille, että tai vastaus siihen, että mitä tuo yhteys oli tuottanut. Siellä oli nyt tapahtunut nurinaa. Miksi? Koska oli tullut syrjäytystä jokapäiväisessä avunannossa. Yhteys oli alkanut toimimaan. Se oli alkanut tuottaa hedelmää.
Se oli alkanut tuottaa työtä, palvelutyötä. Uskovien yhteys oli tuottanut, että he olivat alkaneet avustamaan leskiä jokapäiväisessä työssä. Herätys tuo sieluja yhteyteen. Yhteys kasvaa. Ihmiset alkavat tekemään työtä. Ja tässä me näemme, että kun opetuslasten oli luku lisääntynyt niin paljon, että sitä työtä oli niin valtavasti, niin me ymmärrämme tässä, että nämä johtavassa asemassa olevat henkilöt, apostolit ynnä muut, eivät enää voineet hoitaa kaikkia pöytäpalvelusta. Eivät voineet auttaa enää leskiä alueella, vaan tarvittiin lisää väkeä. Koska näin lukee toisessa jakeessa eteenpäin, niin ne 12 kutsuivat kokoon opetuslasten joukon ja sanoivat, ei ole soveliasta, että me laiminlyömme Jumalan sanan toimittaaksemme pöytäpalvelusta. Valitkaa sen tähden, veljet, keskuudestanne 7 miestä, joista on hyvä todistus, jotka ovat henkeä ja viisautta täynnä, niin me asetamme heidät tähän toimeen. Asetettiin 7 miestä, lisää työntekijöitä auttamaan tässä jokapäiväisessä avunannossa leskien osalta. Jaakobin kirjeessähän me näemme, että ensimmäisen luvun 27 jae sanoo näin, että puhdas ja tahraton Jumalan palvelus Jumalan ja Isän silmissä on käydä katsomassa orpoja ja leskiä heidän ahdistuksessaan. Ja varjella itsensä niin, ettei maailma saastuta. Siis Jaakobin kirje, ensimmäinen luku 27 jae, sanoo tähän liittyen ihan selkeän tehtäväkuvan, mitä uskovien tulisi tehdä. Puhdas ja tahraton. Siis Jeesushan tahtoisi morsiammen, joka on puhdas ja tahraton. Ja jos me teemme sellaisia tekoja Kristuksen morsiammena hänen ruumiin jäseninänsä, jotka ovat puhtaita ja tahrattomia Jumalan palvelusta, Isän ja Jumalan edessä, niin silloin me pysymme puhtaana ja tahrattomana myöskin muutoin. Ajattele, että puhdas ja tahraton Jumalan ja Isän edessä oleva Jumalan palvelus on käydä katsomassa leskiä ja orpoja heidän ahdistuksessaan. Moni kyselee omaa paikkaansa Kristuksen ruumiissa. Moni kyselee ja ihmettelee, että mitä minä voisin tehdä. Tässä on sinulle valtava palvelutehtävä. Tässä on sinun sydämellesi valtava palvelutehtävä, joka on puhdas ja tahraton. Käydä katsomassa leskiä ja orpoja. Tässä maassa kyllä niitä on, jotka tarvitsevat huomiota, apua. Samalla tavalla apostolit toimivat ja asettivat 7 diakonia tähän tehtävään. Me näemme tuosta Raamatun läpi sellaisia asioita, että apostoleet sitten valitsivat näiden lisäksi myöskin erilaisiin tehtäviin ja virkoihin seurakuntaruumiissa jäseniä sen mukaan, miten Herra henkensä kautta johti. Osa näistä seurakuntalaisista, jotka tulivat siinä yhteydessä uskoviksi, lähtivät julistajana viemään ilosanomaa eteenpäin. Heistä tuli lähetettyjä. Heistäkin tuli niin kuin tuo lähetetty sana apostolos on apostoleja. He saivat kutsun lähteä viemään ilosanomaa. Osa sai voitelun, evankelista voitelun ja niin edelleen. Tällä tavalla seurakunta lähti toimimaan. Osa joukosta lähti heidän mukanansa tukemaan rukouksin ja kantamaan heitä palvelutehtävässä. Osa näistä, niin kuin jo Jeesuksen aikana me saamme tietää, naisista seurasi Jeesusta sen tähden, että he palvelivat häntä varoillansa. Olivat tukena, ei rukouksin pelkästään, vaan myöskin taloudellisesti. Herra lähetti aina
isomman joukon, minä uskon, aina kun lähetti jonkun palvelijan, niin heidän mukanansa. Tämmöiset me näemme Jumalan sanasta, mutta osa, suuri osa jäi paikoillensa sille asuinpaikkakunnalle palvelemaan, tehden käsillä työtä, palvelemaan siinä ammatissa, missä olivat tulleet kutsutuiksi Jumalan lapsiksi. Kukin pysyköön siinä asemassa, missä on kutsuttu, sanotaan toisaalla, 1 Korintolaiskirje 7. luku, myöskin näihin asioihin liittyen. Mutta he myöskin, kun tekivät käsillä työtä, he kantoivat rukouksin seurakunnan muita jäseniä, palvelivat paikkakunnalla ja avustivat heitä. Jopa keräsivät varoja sen mukaan, mikä oli kerääntynyt, kukin sen mukaan, miten oli menestynyt. He lähettivät avustusta sitten Jumalan palvelijoiden kautta, muun muassa Jerusalemin seurakunnalle. Tässä on tätä kokonaiskuvaa, mitenkä Jumalan rakkaus, kun se Pyhän Hengen kautta on vuodatettu ihmisten sydämiin ja syntyy yhteys, sen kautta sielu alkaa pelastumaan, mutta se yhteys ei jää kuolevaksi, vaan se tulee eläväksi. Se tulee toimivaksi yhteydeksi. Koska Herra on asettanut kunkin jäsenen ruumiiseensa paikalleen. Me näemme tästä Matteuksen evankeliumin 25. luvusta myöskin palvelutehtäviä. Tämä on hyvin vaikea paikka, tämä Matteuksen evankeliumin 25. luku. Siinähän me näemme, kun Jumala sanassansa ilmoittaa Jeesuksen sanoina, että minkä kaltainen oleva Jumalan valtakunta lopulta. Siinä puhutaan ensin niistä 10 neitsyestä, joista toiset 5 oli viisaita ja toiset 5 oli tyhmiä, kuinka heillä ei ollut astiassa öljyä. Sitten siinä puhutaan toisesta vertauksesta, jossa puhutaan, että oli 5 leiviskää, sitten oli 3 leiviskää ja 1 leiviskää, oliko se näin? Ja kullekin oli annettu hänen kykyjensä mukaan. Näistä palvelijoista puhutaan siinä. Sitten tullaan vaikeimpaan kohtaan, minun ymmärtääkseni. Tullaan siihen kohtaan, joka alkaa 31 jakeesta eteenpäin. Matteus 25 luku. Mutta kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan ja kaikki enkelit hänen kanssaan, silloin hän istuu kirkkautensa valtaistuimelle. Ja hänen eteensä kootaan kaikki kansat, ja hän erottaa toiset toisista, niin kuin paimen erottaa lampaat vuohista. Ja hän asettaa lampaat oikealle puolelleen, mutta vuohet vasemmalle. Silloin kuningas sanoo oikealla puolellaan oleville, tulkaa minun isäni siunatut ja omistakaa se valtakunta, joka on ollut teille valmistettuna maailman perustamisesta asti. Sillä minun oli nälkä ja te annoitte minulle syödä. Minun oli jano ja te annoitte minulle juoda. Minä olin outo ja te otitte minut huoneeseen. Minä olin alaston ja te vaatetitte minut. Minä sairastin ja te kävitte minua katsomassa. Minä olin vankeudessa ja te tulitte minun tyköni. Tästä me näemme, kuinka Jumala näkee rakkauden vaikuttavan näiden ihmisten kautta. Kuinka he ovat palvelleet lähimmäistänsä, ovat antaneet ruuan, ovat antaneet juoman, ovat antaneet vaatetuksen, ovat ottaneet kotiinsa turvaan, ovat käyneet sairaita katsomassa. Ovat käyneet vankeja katsomassa. Siis tämä on lähimmäisen auttamista, ystävät. Tämä on lähimmäisen rakkauden ilmentymistä, jonka vaikuttaa Jumalan rakkaus. Ja siitä on oleva iankaikkinen palkka, mutta ei sen tähden sitä voi tehdä, että me jonkun palkan tähden tekisimme. Vaan meissä täytyy olla sisään rakennettuna tahto tehdä, rakkauden kautta vaikuttava usko.
Jeesuksessa Kristuksessa ei auta ympärileikkaus eikä ympärileikkaamattomuus, vaan rakkauden kautta vaikuttava usko. Ja jos ei rakkaus vaikuta uskoa, uskon kautta tekemistä, niin meissä ei ole Jumalan rakkaus päässyt täydelliseksi. Onko sulla jotain? Saanko mä kysyä? Eikö sinä mainita, että nämä ihmiset eivät edes tiedostaneet, että olivat tehneet jotain? Joo, me jatkamme tästä. Joo. Mikä se olikaan? Elihu, joo. Joo, Epafroditus meinasi tulla, mutta Elihu se oli, joo. Tämä, mitä juuri nuori Elihu innokkaasti pääsi jo tuolta kysymään, on juuri sitä, mitä hän itsekin todisti, johon olin tulossa. Että nämä tämän kaltaiset rakkauden valloittamat eivät itse näe edes tehneensä mitään hyvää. Silloin heillä on lampaan sydän. Lampaan sydän, joka rakastaa paimentansa niin paljon, että se on sisäänrakennettua tämä tekeminen. He hämmästelevät niin kuin tässäkin. Silloin vanhurskaat vastaavat hänelle sanoen, Herra, milloin me näimme sinut nälkäisenä ja ruokimme sinua, tai janoisena ja annoimme sinulle juoda? Ja milloin me näimme sinut outona ja otimme sinut huoneeseemme, tai alastona ja vaatetimme sinut? Ja milloin me näimme sinun sairastavan tai olevan vankeudessa ja tulimme sinun tykösi? He ovat tämän kaltaisia. He eivät ole pitäneet sitä minään. Heidän rakkautensa Herraan on vaikuttanut tämän kaiken lähimmäiseen. Eivät he pidä sitä minään. Ei heidän tarvitse kulkea kokouksesta toiseen todistamassa siitä, että kuinka minä olen nyt saanut auttaa. Ei heidän tarvitse käydä esittämässä toisille tai kehumassa, mitä he ovat tehneet, vaan he ovat maan hiljaisia, nöyriä, Jumalan pyhiä, jotka ovat sanoneet sydämessään vain, kiitos Herra, että sain tehdä sen ansiottomana palvelijana, mihinkä minulla oli annettu velvollisuus. Minä olen ollut velvollinen auttamaan lähimmäistä. Kuinka minä olisin voinut kävellä ohitse, rakas Jeesus, kun sinä et koskaan kävellyt ohitse. Kun sinä olit väsynyt, kun sinä olit uupunut, kun sinä olit menettänyt rakkaamman, läheisen Johannes Kastajan, et sinä silloinkaan jäänyt suremaan, vaan sinä nousit auttamaan, kun ihmisjoukot tulivat sinun luoksesi. Kuinka minä olisin voinut mennä kävelen ohitse, niin kuin tuossa laupias samarialaisvertauksessa, kun oli ryöväri ryöstänyt ja pahoinpidellyt erään henkilön. Pappi ja leeviläinen kulki ohitse, mutta samarialainen tuli, auttoi, antoi öljyä haavoihin, vei majataloon ja lupasi vielä maksaa kaiken, jos ei ne 2 denaria vai mitä hän sinne jätti riittäneet kaikkeen. Hän oli oikea lähimmäinen. Samanlaisia samarialaisia ovat nämä, jotka Jeesus sitten tuomiopäivänä palkitsee. Niin kuningas vastaa ja sanoo heille, totisesti minä sanon teille, kaikki mitä olette tehneet yhdelle näistä minun vähimmistä veljistäni, niin sen te olette tehneet minulle. Nyt sitten mennään erittäin arkaluontoiseen kohtaan. Kuuntele tarkasti. Ja tutki itse sanasta. 2 edellistä vertausta puhuu uskoville selkeästi. Uudesti syntyneille neitsyille vertauskuvallisesti, joilla oli öljyä lampussa molemmalla ryhmällä, mutta toisella ei ollut sitä astiassa. Palvelijoista hän puhuu. Palvelijoista, joille oli annettu 5 tai 3 tai 1 leiviskä. Tässäkin on 2 ryhmää. Vuohet ja lampaat hän erottaa.
Me näemme täältä Hesekielin 47 luvusta. Anteeksi, ei se ole 47 luku, vaan siis se on 34 luku. Hesekiel 34 luku. Hesekiel 34, tässä on tämmöinen 15-17 jakeet, jossa sanotaan näin profetaalisesti ilmoitettuna. Minä itse kaitsen lampaani ja vien itsenne lepäämään, sanoo Herra, Herra. Kadonneet minä tahdon etsiä, eksyneet tuoda takaisin, haavoittuneet sitoa, heikkoja vahvistaa, mutta lihavat ja väkevät minä hävitän. Minä kaitsen niitä niin kuin oikein on, mutta te, minun lampaani, näin sanoo Herra, Herra, katso, minä tahdon tuomita lampaan ja lampaan, oinasten ja vuohipukkien välillä. Tässä on viittaus tähän samaan asiaan, mitä 25 luvussa Matteuksessa puhutaan. Nyt nämä ihmiset, jotka ovat tässä Matteuksen 25 luvun 41 jakeen eteenpäin, keitä he ovat? Uskon näin, että kaikki opetus, mitä on lähestulkoon kuultu, on sitä mieltä, että nämä ovat jumalattomia maailman ihmisiä. Minä epäilen hieman sitä myös. Sitten hän myös sanoo vasemmalla puolellaan oleville, menkää pois minun tyköäni te kirotut siihen iankaikkiseen tuleen, joka on valmistettu perkeleelle ja hänen enkeleillensä. Sillä minun oli nälkä ja te ette antaneet minulle syödä, minun oli jano ja te ette antaneet minulle juoda. Minä olin outo ja te ette ottaneet minua huoneeseenne, minä olin alaston ja te ette vaatettaneet minua, sairaana ja vankeudessa ja te ette käyneet minua katsomassa. Ensiksi haluan sinun kiinnittää huomiotasi perusasiaan, mikä on selkeä ilmoitus evankeliumissa. Tässä puhutaan teoista. Tässä puhutaan teoista. Jeesus moittii, että te ette tehneet. Ja nyt me tiedämme, että kukaan ei voi pelastua tekojen kautta. Eikö näin ole? Efesolaiskirjeessä toisessa luvussa on selkeä ilmoitus parhaimmillaan tästä asiasta, joka on kautta Raamatun selvä ilmoitus. Efesolaiskirjeen toinen luku 8-10 jae. Sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, ette itsenne kautta, se on Jumalan lahja. Ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. 9. jakeeseen jätetään näin. Siis tässä on ihan selkeä ilmoitus nyt, että me emme voi tekojen kautta pelastua. Kukaan ei voi tekojen kautta pelastua. Ja nythän tässä on nimenomaan kysymyksessä auttamisteko. Jeesus moittii näitä vuohiksi kutsuttuja henkilöitä, että te ette antaneet minulle syödä. Ette antaneet minulle juoda, ette ottaneet minua huoneeseenne, ette vaatettaneet minua, ette käyneet minua katsomassa. Sairaana ja vankeudessa kun oli. Siis jos tämä tuomio perustuisi siihen, että joku ihminen on tehnyt lähimmäisellensä hyvää, niin tästä maailmasta pelastuisi paljon ihmisiä, jotka eivät kuitenkaan ole ottaneet vastaan Jeesusta heidän sovittajan, syntiensä sovittajana. On paljon ihmisiä, jotka auttavat. On paljon ihmisiä, jotka tekevät hyvää lähimmäisillensä. Eikö totta? Nyt minä haluan avata sinulle tätä teologiaa, mitä tästä on opetettu. Mä en tiedä, mutta mä uskon näin. Koska tämän kanssa olen itse painiskellut. Jos tässä puhuttaisiin jumalattomista ihmisistä, jotka ovat julkisyntisiä, ja Jeesus nuhtelisi sen tähden heitä, että he eivät ole auttaneet lähimmäistänsä, ja sen takia joutuvat kadotukseen, niin tämä
olisi ristiriidassa Jumalan kokonaisilmoituksen kanssa minun ymmärtääkseni. Mutta tutki todella itse tätä asiaa. Tämä on yksi asia, mikä on täysin selkeä, että me emme voi saada pelastusta tekojen kautta. Sitten tämä 10. jae tästä toisesta Efesolaiskirjeen luvusta. Sillä me olemme hänen tekonsa luodut Kristuksessa Jeesuksessa, mitä varten? Hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Siis nyt tullaan tähän todella vaikeaan kysymykseen ongelmaan, että kun uskonnolliset ihmiset haluavat pelastua tekojen kautta, ja sitten kun me saamme tulla armosta pelastetuiksi ja tulla oikeasti uskoon, niin me emme ymmärräkään, että se rakkaus, joka pitäisi vaikuttaa meissä, synnyttää tai sen tulisi synnyttää ne teot. Koska hän on tehnyt meidät sitä varten. Jeesus on tehnyt meitä sitä varten. Hän on tehnyt meitä hyviä töitä varten. Ja ne on edeltäpäin valmistettu, että me niissä vaeltaisimme. Tässä on se kuuliaisuuden askel. Kuuliaisuuden vaellus. Ja nyt me saamme tähän lisää ymmärrystä vielä, kun me katsomme tätä Matteuksen evankeliumin 25 luvussa olevaa moitetta, mitä Jeesus sanoo 42 ja 43 jakeessa Jaakobin kirjeen toisen luvun silmillä, jos nyt näin voidaan sanoa. Koska se on ilmoitettu siellä selkeästi Jaakobin kirjeen toisessa luvussa. Ja katsotaan 13 jakeesta eteenpäin. Jaakobin kirje 2. luku ja 13 jakeesta eteenpäin. Sillä tuomio on laupeudeton sille, joka ei ole laupeutta tehnyt. Laupeudelle tuomio koituu kerskaukseksi. Tässä on jo hyvin vakava sana. Tuomio on laupeudeton sille, joka ei ole laupeutta tehnyt. Jos joku näkee ystävänsä tarvitsevan apua, se on laupeuden työ, mitä me teemme hänelle, mutta ei tee laupeutta. Tuomio on myöskin laupeudeton silloin meille. Ja tässä jatkuu tämä 14. jakeesta eteenpäin. Mitä hyötyä, veljeni, siitä on, jos joku sanoo itsellään olevan uskon, mutta hänellä ei ole tekoja. Jaakobin kirje 2. luku. James. Chapter 2 and verse 14. Mitä hyötyä, veljen, siitä on, jos joku sanoo itsellään olevan uskon, mutta hänellä ei ole tekoja? Ei kaiketi usko voi häntä pelastaa. Ajattele, miten ihmeellinen sana. Jos veli tai sisar on alaston ja joka päivästä ravintoa vailla, ja joku teistä sanoo heille, menkää rauhassa, lämmitelkää ja ravitkaa itsenne, mutta ette anna heille ruumiin tarpeita, niin mitä hyötyä siitä on? Samoin uskokin, jos sillä ei ole tekoja, on itsessään kuollut. Tässä on hyvä vertaus sitten. Joku ehkä sanoo, sinulla on usko, niin kuin me monesti sanomme. Minä uskon Jeesukseen. Minä uskon Jumalan poikaa. Minä uskon Jumalaa. Minä uskon. Joku ehkä sanoo, sinulla on usko ja minulla on teot. Näytä sinä minulle uskosi ilman tekoja, niin minä teoistani näytän sinulle uskon. Tässä voi helposti saarnamieskin saarnata seurakunnille, ihmisjoukoille. Julistaa sanaa ja opettaa, mutta usko, onko siinä tekoja sitten mukana kuinka paljon? Tuolla kadulla kulkeva nöyrä Herran palvelija, joka on näitä maan hiljaisia, joka ei puhu niistä teoista, mitä hän on tehnyt velvollisena rakkaudesta käsin isään ja poikaan. Ja niihin lähimmäisiin. Hänellä on paljon suurempi usko
koska hänellä on myös tehot. Hänellä voi olla valtava uskon siemen sisimmässään, koska hänellä on myöskin teot. Mutta tahdotko tietää sinä turha ihminen, että usko ilman tekoja on mitä? Voimaton. Ja kuinka paljon me rukoilemme ja huudamme Herraa, anna voimaa. Missään ei ole, kuulkaa rakkaat ystävät, niin paljon Jumalan voimaa, kuin että sinä olet keskellä pimeyttä palvelemassa. Kun sinä lähdet sieltä alttarin alta, josta virtaa tuo kaksoisvirta, kävelemään sitä virtaa pitkin kohti kuollutta merta. Mitä lähemmäksi sinä pääset, niin se vesi vain se syvenee ja syvenee, tuo elämän veden virrat, ne vain syvenevät ja Jumalan voima lisääntyy. Mitä lähemmäksi sinä menet kuolemaa, mitä lähemmäksi sinä menet tuhoa ja syntiä, niin sitä suurempi on Jumalan voima ja kirkkaus siellä. Ja kaikki tulee siitä, kun rakkaus vaikuttaa tehot. Ei niistäkään teoista ole mitään hyötyä, jos sinä teet sen lihalla, jos ei sinulla ole rakkaus vaikuttimena. Rakkauden kautta vaikuttava usko. Eikö Abraham meidän isämme tullut vanhurskaaksi teoista, kun vei poikansa Iisakin uhrialttarille? Abrahami joutui viemään Iisakin lupauksen lapsen alttarille ja olemaan valmis surmaamaan. Ei hänenkään uskonsa Jumalaan riittänyt, että hän sanoi, että minä uskon. Ei se riittänyt, vaan hänen täytyi totella. Hän rakasti Jumalaa niin paljon, että hän uskoi, että Jumala oli voimallinen herättämään poikansa myös kuolleista. Hän sydämessänsä uskoi ja toimi sen mukaisesti. Uskon kuuliaisuudesta me saimme siunauksen. Abrahamin usko, Abrahamin uskon isä, on meidän esikuvamme. Ja niin toteutui Raamatun sana, Abraham uskoi Jumalaa ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Ja häntä sanottiin Jumalan ystäväksi. Te näette, että ihminen tulee vanhurskaaksi teoista, eikä ainoastaan uskosta. Eikö samoin myös Porto Rahab tullut vanhurskaaksi teoista, kun hän otti lähettiläät luokseen ja päästi heidät toista tietä pois? Sillä niin kuin ruumis ilman henkeä on kuollut, niin myös usko ilman tekoja on kuollut. Tuo puhuttelee valtavasti tämmöinen esimerkki. Ja se, että usko ilman tekoja on myös voimaton. Tämän perusteella minä ymmärrän näin, että tämä Matteuksen evankeliumin 25 luku puhuu kokonaisuudessaan uskoville. Miksi sitten näin on? Kun Jumala on rakkaus. Ja Jumala rakastaa meitä, ja Jeesus rukoilee, että isän rakkaus, mikä oli hänellä osallisuudessa, miten mistä hän sai olla osallisena, voisi olla samalla tavalla meissä. Miksi sitten, kun me tulemme uskoon, tuo rakkaus ei vaikuta meissä niitä tekoja? Eikö ole hyvä kysymys? Miksi me emme voi rakastaa niin paljon Jeesusta ja Isää, että me menisimme sen voimasta tekemään työtä? Silloin meillä on jotain muuta sydämessä. Silloin meillä täytyy olla joku muu rakkaus sydämessä, ette voi palvella kahta Herraa, sanoo sana. Me emme voi palvella kahta Herraa, Jumalaa ja mammonaa. Ja tämä mammona sisältää valtavan määrän asioita. Se voi olla ihan mitä tahansa. Siksi minä haluan
pyytää tänä iltana, kun olen näin pitkään sinulle puhunut. Tämä on hyvin tärkeä asia. Minä ymmärrän, että tämä on niin perustavaa laatua oleva asia seurakunnalle, että mä kiitän tästä Jumalaa, että hän on antanut tänä iltana puhua tällaisista. Koska tämähän on se kaiken tärkein asia, että me saisimme ymmärryksen, koska Jumala tahtoo pelastaa kaikki sielut. Isän tahto on, ettei yksikään hukkuisi. Me tiedämme sanan ilmoituksen valossa, että ei kaikki kuitenkaan tule ottamaan vastaan. Mutta silti meidän tulisi olla täynnä Jumalan rakkautta ja viedä lähimmäisille evankeliumia käytännön tasolla, että maailma näkisi sen rakkauden, joka vaikuttaa ensinnä uskovien yhteydessä, anteeksi antamisen kautta ja myöskin sen rakkauden kautta lähimmäisiin, että me annamme heille avun, me palvelemme heitä, käymme katsomassa sairaita, käymme katsomassa vangittuja, käymme antamassa ruokaa, käymme viemässä vaatteita, annamme kodin, majapaikan tai sijan sillä tavalla, että ei ole Suomessa kodittomia, että ei ole asunnottomia. Siis kuinka suuri häpeä kristityt leimataan tässä osa syylliseksi, rakkaat ystävät, tuomiopäivänä, kun me olemme kulkemassa tuolla kaduilla ja teillä ja tulee asunnottomat ja kodittomat vastaan. Niin sinä kuljet ohitse ja jos Jumalan henki, ja minä uskon, että niin monelle meistä on varmasti jonain päivänä pyhä henki puhunut. Katso, rakas ystävä, tässä. Tässä on henkilö, jota sinä voit auttaa. Kävelemmekö me ohitse? Olemmeko me kenties jo paaduttaneet sydämemme pyhän hengen äänelle, kun hän puhuu meille, kun me kuljemme? Mehän useimmiten emme halua kuulla. Me emme halua kuulla, mitä pyhä henki sanoo, kun me kuljemme kansan keskellä, koska me pelkäämme, että me joutuisimme kuolemaan itselle. Pelkäämme, että minä joutuisin tekemään jotain sellaista, joka ei ole minulle soveliasta. Minä joutuisin antamaan itsestäni jotain sellaista lähimmäiselle, joka on minulta pois. Tai minä joutuisin tekemään jotain sellaista, jota muut ihmiset eivät ymmärtäisi. Miten minä voisin tällaista vierasta auttaa, joka on hyvin epämiellyttävä, joka haisee, joka on ihan omasta syystänsä tuossa tilassa. Niin kuin saatana kuiskii. Mutta silloin, kun Herra osoittaa tätä, ei saa tulla taakoittuneeksi siitä, että meidän tulisi kaikkia pystyä auttamaan. Että me voisimme kaikkia mukama auttaa. Vaan minä ymmärrän, että Jumalan rakkaus vaikuttaa sillä tavalla, että hän osoittaa meille rakkaudesta käsin, säälistä käsin, murtuneisuuden kautta. Hän vain kysyy meiltä, että annatko, sallitko sinä, että minä, Herrasi, murran sinun sydämen? Sallitko sinä, lapseni, että minä murran sinun kovan sydämesi? Että minä voisin vuodattaa rakkauteni sinun sydämeesi, että sinä voisit auttaa lähimmäisiä. Näin minä uskon, että Jumala toimii. Ja silloin, kun sinä olet täynnä rakkautta, sääliä, murtuneisuutta, et sinä enää itse toimi, vaan Jumala henki toimii sinun kauttasi. Kristus saa muodon sinussa ja minussa. Kristus saa muodon sinun kauttasi lähimmäiseen. He joutuvat sanattomaksi, aseettomaksi rakkauden edessä. Ei tuo voi tulla ihmisestä. Miksi hän auttaa? Miksi hän antaa omastansa? Ei tuo voi tulla ihmisestä. Ja minä ainakin tarvitsen tällaisen rakkauden.
Minä ainakin tarvitsen ja janoan tällaista rakkautta. Tällaista rakkautta haluaisin kokea tänä päivänä. Että Jumala voisi murtaa sydämeni. Että voisi auttaa ihmisiä. Että tämäkin yhteys, mitä Herra on rakentanut tässä paikassa 1,5 vuotta, voisi tuottaa hedelmän, koska tämä tulee tämä yhteys hajoamaan. Tämä tulee kuolemaan. Tämä tulee loppumaan, jos Jumala ei saa tehdä meissä työtä ja vaikuttaa tahtomista ja tekemistä. Ei, rakkaat ystävät, tämä voi iän kaiken jatkua, että me täällä vain kokoonnumme. Herra on selkeästi osoittanut tämän asian monta kertaa. Hän on lähettänyt jopa naapurimaasta Venäjältä tänne 2 kertaa eräänkin henkilön sanomaan meille selkeästi, että älkää jääkö rakennuksen sisälle, vaan menkää ulos. Meidän on aika muuttaa sydämemme. Lopettaa elämisen tässä itsepetoksessa. Jos meidän sydämessä on joku rakkaus mammonaan tai maailmaan, jos joku rakastaa maailmaa tai sitä, mikä maailmassa on, Jumalan rakkaus ei ole hänessä. Me emme ole vielä kuolleet itsellemme. Hedelmä puhuu puolestansa. Älkäämme luulkokaan, että tämä olisi jotenkin poikkeavaa kokoontumista. Tällaista on ollut aina, tulee aina olemaan, mutta tämä on jäänyt kesken. Jumala tahtoo vuodattaa henkensä. Jumala on kyvykäs tekemään kaiken. Hän pystyy tekemään. Mutta meidän täytyy etsiä Herraa. Pyytää, että hän paljastaa kaiken, mitä minun sydämessäni on, mitä sinun sydämessä on. Jos on mitä tahansa keskinäisen yhteyden välillä, meidän tulee tehdä parannusta, mutta myöskin tarttua auran sarviin ja lähteä työhön. Yhdessä me voimme paljon. Ei meidän kenenkään tarvitse yksin tehdä. Me voimme yhdessä laittaa kaikki leiviskämme vaihetuspöydälle. Vaikka se olisi piskuinen pieni porukka ja lauma, me voimme mennä ihmisten luokse. Me voimme rukoilla Herralta, että avaa sinä sellainen mahdollisuus, että me voimme osoittaa sinun rakkauttasi ihmisille. Meidän täytyy tahtoa sitä, eikä olla ahneita. Haluta vain minulle, minulle, minulle. Me olemme, rakkaat ystävät, kaikki täyttyneet Pyhällä Hengellä. Jo niin valtavasti, niin monin sadoin kerroin, että sillä voimalla julistettaisiin evankeliumia loppuun asti. Penkissä istuessaan me kuolemme. Rakennuksen sisällä ollessa me kuolemme. Ei ole voimaa. Sellainen seurakunta otetaan lampun jalka pois paikaltansa. Näin ilmestyskirjassa Jumalan sana ilmoittaa. Ja tässä tilanteessa tämän seurakunnan lampun jalka ollaan ottamassa pois paikaltansa. Näin minä puhun, koen kaiken vakavasti Herralta saaneena, mutta en voi mitään muuta tehdä kuin nämä sanat puhua. Ja rukoilla, että Jumala saisi muuttaa meidät, ensinnäkin minun. Ja jos vielä jotain muitakin on muutettava, niin heidät kanssa. Kiitämme, Isä, kaikkivaltias Jumala, sinua tästä armosta ja siitä, että me olemme tänä iltana saaneet olla tässä sinun puhuttelussasi. Herra, minä olen saanut julistaa itselleni ainakin sanaa. Ja minä kiitän siitä, että saan ottaa sen sanan vastaan ja minä rukoilen, että me kaikki saamme ottaa sen vastaan. Herra, tutki sinä meidän sydämiämme. Anna meidän tulla pois kaikista kuorista ja
kaikista rooleista ja kaikesta, mikä on ulkonaista, kaikki, mikä on sellaista ulkokultaisuutta tai jotain semmoista, mikä ei ole aitoa. Herra, anna meidän murtua sinun käsittelyssäsi. Herra, lyö korskea ylpeä henki maahan. Herra, niin kuin laulussakin lauletaan. Herra, anna meidän todella aito parannuksen teko, että me, Herra, etsisimme sinun kasvojasi. Ja Herra, auta, että me voisimme palvella. Anna se rakkaus, koska ilman sinun rakkauttasi me emme ole mitään. Me emme voi mitään, eikä se hyödytä mitään. Kiitos Jeesus, että jos sinä tahdot, että sinä lasket tässäkin hetkessä jokaisen sydämelle niitä asioita, missä me olemme pois poikenneet. Ja anna meidän, kun me kotiin menemme, mihin paikkaan kukin menemme, jäädä sinun puhutteluusi. Viipyä sinun edessäsi, että tämä kansa saisi pelastua. Että me näkisimme, että Jyväskylän alueella ja ympäri Suomea voitaisiin nähdä sinun rakkautesi työn. Yhteys tulisi todelliseksi ja se saisi elämää aikaa. Sinun ruumiisi olisi elävä, eikä sen jäsenet olisi halvaantuneita, eikä kuolleita. Ja Jeesus, anna meidän jokaisen ymmärtää, että Herra, sinä olet asettanut jokaisen jäsenen ruumiiseen oikealle paikalle. Että Herra, siinä uskon määrässä, mikä meillä kulloinkin on, me toimisimme sen ymmärryksen mukaan, minkä olet antanut. Tekisimme niitä tekoja, mitä sinä olet varustanut meidän tekemään. Emmekä yrittäisi tehdä mitään enempää, vaan tekisimme juuri sen mukaan, minkä olet vaikuttanut. Herra, sä oot niin rakas, että sä oot antanut armosi tälle paikalle. Ja Herra, mä rukoilen, että älä ota pois lampun jalkaasi, vaan Herra, muuta kaikki, vielä kun on armon aikaa, että me saisimme nähdä sielujen pelastuvan. Se on tärkein asia. Me olemme jo pelastettuja ja meidän nimemme on elämän kirjassa. Ja pidä meidät siellä, Herra, että me lankea pois. Anna usko, mutta anna myös tehot. Vaikuttaa, Herra, meidän kauttamme. Kristuksen nimen tähden kunniaksi. Kiitos, että jäät siunaamaan jokaista. Jeesuksen nimessä. Aamen.